아유. Mikä tähän mikroaaltoon niin oikein on tullut? Jos te voisitte nyt lähteä vaikka hajaantumaan tästä. Autostani paras tentti pölyttää.
ja saavat aikaan huulillaan. Oh,
Off the tackle, tackle it around. Battlefield barber with the other's face. Come away some doors and feel downtown. When you meet out the middle roads,